Minkälaiset on perhokalastusvehkeet silloin, kun haukia kalastetaan? Vapa sulla näyttää ainakin olevan melko lyhyt. No, mulla on lyhyt vapa. Tää on mun oma mieltä, mä tykkään tämmöisen 7-euroisessa. Tää on kevyt. Mutta tota siis, näitähän on 9-euroinen on varmaan niin yleisin jalamin. Vapan mittaan oli 2,70 pitkä. Ja tota, perhovapojahan on luokissa 1-12 ja haukille soveltuu luokissa 7-10. Vehkeet on sieltä järeimmästä päästä. Kyllä. Tai eihän tämä nyt ikään järe, että yksi luokan siivan heittopaino taitaa lähteä palkata 80 grammaa. Sitten siellä tarvitaan jonkin jerkkiin, mikä on nähty saman kokoinen, se painaa 45-100 grammaa. Eikä nyt ikään kuin rautakankin ja perhovapaa. Ei rautakankin, mutta jos saattaa, saattaa olla yli 10 kiloa, niin ei sitä ihan hepposella vehkeellä kannata. Ei, se on ihan totta. Ja minkälainen siima sulla on yleensä käytössä? Näitä siimojahan on tää tämmönen pyykkinarumainen. Joku narupyyni, taksot yli, kautta monosyyni, mitä näitä lapsetaan. Ja tää on PVC kautta joku muovi pinnoitteinen. Ja tää on hänettää pyykkinarumainen. Mutta näitä on sitten kelluvia, kumpovia. Ja sit on vielä sieltä niin hitaasti lukkovia ja elinpäätöksiä. Hyvä yleissiima on hitaasti lukkovia minun mielestä. Ja perhot on sitten melko kookkaita. Voi olla melko kookkaita, että sanotaan semmoinen 10 sentistä 30 senttiä varmaan se käytyy tai varmaan se 15-20 yleisin mitä käytetään. Ja sitten peruke, hauella on 700 hammasta, minkälaista materiaalia? No, osa käyttää Swigeri perukkeita ja jotain muuta tämmöinen hard monokausta fluorokarbon 0,90 ja tämä kestää ihan hyvin hauella. Semmoinen se pitää olla, niin kestää haulun hampaista. No onko sitten se heitto, niin onko se ihan normaali perhokalastuksen heitto vai aiheuttaa se jotain toimintaa, että on esimerkiksi iso perho? Vähän ehkä heitto on kryptiikassa, mutta perushan tässä on ihan sama, että heilutaan vapaan kanssa ulkona ja pyritään pitää se vapaa kello yhden vedellä. Eikö se mun podcast siellä vedellä, mutta tämä on mikrofonia. No nyt kesä väistyy pikkuhiljaa ja syksy tulee, mikä on hauenkalastuksen kulta-aikaa. Minkälaisista paikoista loppusyksyllä tai syksyllä ylipäätänsä hauet löytyy? No itse aika paljon kalastan Kaisikon kupeessa ja sitten tämmöisiä lahtia, sanotaan vesipaikka sitten 4-1 metriin tai 1,5 metriin. Sitten jossain sieltä täytyy niinku hakea, että vaikea se on. Hauet on siellä Kaisikoiden kaikoiden kupeessa. No tässä on kaloista puhuttu ja kalastuksesta puhuttu ja Kornanenkin perään kuulutti suurten kalojen vapauttamista, niin kerropa sitten, minkä takia suuret hauet kannattaa vapauttaa eikä niitä ottaa eräksi. Suuret hauethan pitää ekosysteemiä hyvin, että ne pitää roskakantoja loitolla ja sitten ne on vielä äärimmäisen arvokkaita emokaloja, että niistä tulee paljon vahvoja poikasia ja sitten taas siinä pitää hyvää hauja. Niin, ja onko joku tutkija lausunut senkin, että mitä isompi hauki, niin se on jo vanha ja se on kerännyt varsinkin tuossa eteläisellä merialueella niin melkoisen määrän ympäristömyrkkyjä itseensä. Joo, siinä on varmaan elohopeita ja PCB:tä ja mitä kaikkea mahtaa olla mukana, että voi viitossa vähän rikilöitä periaatteessa. Eli minkä kokoista haukea saatat sitten, kun haluat siitä herkullista ateriaa lapsillesi valmistaa? Kyllä mä pidän sitä 1,5–3 kiloa. Se on niin kuin 3 kiloa saa vähän isompi kykene, mutta sanotaan 1,5–2 kiloa varmaan, että mä olen oikein niin maukas. Ja tietysti se, että kun kaloja vapauttaa, niin silloin pitää varmistua siitä, että se tehdään oikein, eli on oikeanlaiset välineet. Ja minkälaisia välineitä sä suosit silloin, kun sä tiedät, että voi tulla semmoinen kala, jota sä et saa liksota? No, haali, mulla on kumihaalasaali, mikä kaikista vähiten aiheuttaa vaurioa kalan limakalvolle. Se on niin ehkä ensimmäinen fakta, mitä mä pyörin. Sitten mulla on vapautus. Piinit, tongit, erilaiset, millä saa koulun irti. Ja tota, sit mä en yri, jos se hauki on tossa, niin mä en sitä nosta heti ilmaa, vaan mä pidän sen haavin teidän mukaan. Mutta se on pidän haavin tässä veneellä, niin bussin pohjassa on tuolla pohjassa ja onhan sen ensin kahden aukustu, jos mä olen sen vietottaa. Hellävaroja mahdollisimman vähän roikuttaa sitä ilmassa ja
jos ei se ole mikään enkkarala, niin kuva äärimmäisen nopeasti. Ja ehkä jos mitään haluaa yhdessä, niin siinä on kunnitus, matto virtaus, matto, minkä mä kastelen ensin, niin kun se kalan siihen laitan. Ja siitä taas nopeasti mitat ja tämmöistä. Se olisi ihan sama, jos painaa se 9.5 vai 9.4. Se ensimmäinen siinä ja tätä siinä. Niin eihän sillä ole sitten merkitystä, mikä se, mitä ne desimaalit menee. Ja kun sulla on perho, siinä on pääasiallisesti yksi koukku ja yleensä takaisin, niin se kai sieltä aika helposti lähtee irti. Se lähtee oikein, se saa niin kuin saa pitää. Tai ihan jos se on suukeli, se lähtee kun perhosta kiinni, niin laittaa sitä. Hyvä, kiitoksia Jani Ollikainen näistä hauen perhokalastusopeista. Jos jäi vielä jotain hapakoloa, niin Jani on tässä rivistössä muiden muassa, niin tulkaapa kysymään lisää hauen perhokalastuksista.